Huomenta. Monilla 70-luvun liepeillä syntyneillä on lämpimiä muistoja Commodore 64-peleistä, ja monesti näihin muistoihin liittyy elimellisesti tuo musiikki, jonka tämä SID-piiri tuotti. Moni ei kuitenkaan välttämättä tuo ajatelleeksi, että tämmöistä musiikkia on julkaistu myös vinyylilevyillä, joten ajattelin tässä esitellä, koska mulle niitä on kertynyt muutamia tonne hyllyyn. Kuusnelosen omalaatuinen musiikki ja äänimaailma liittyy tämmöiseen SID-piiriin, joka oli ajankohtanaan melko omalaatuinen laitos, sillä siinä oli 3 kanavaa, 4 eri aaltomuotoa, modulointimahdollisuuksia sekä analogiset filterit, jotka sitten mahdollistivat semmoisia musiikillisia ilmestyksiä, mitä moni muu sen ajan, etenkin tämmöinen kotikone, ei pystynyt tuottamaan. Tämä SID-piiri sitten osaltaan vaikutti myös niin sanotun demoskeneen syntymään ja tämmöiseen kulttuuriin, joka sitten suuremmalta osin on vaikuttanut suomalaiseen peliteollisuuteen, sen kehittymiseen. Mutta vilkaistaan hieman näitä levyjä ja päästään asian ytimeen. Kenties loogisin aloituspiste on tämmöinen Input 64 kokoelma pelimusiikkia vuosilta 1984-1989. Tässä on siis mukana kaikki klassisimmat säveltäjät, kuten Rob Hubbard, Jeroen Tell, Martin Galway ja niin poispäin. Mukana on paljon klassisia teemoja, kuten Turbo Outrun, Last Ninja, Monty on the Run, tämän tyyppistä sisältöä. Laitan niistä listauksen postissa, mutta voitaisiin vilkaista vähän, miltä se kuulostaa. Hello, everyone. This is Commodore Computer Music. Shoot or die. Go, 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 go. Levy sisällöltään sinällään on melko edustava. Tietysti vaikkapa Commando puuttuu, joka olisi ollut hyvä lisä tässä näin. Mutta tässä on tietynlaisia tuotannollisia ratkaisuja, jotka eivät niin miellytä. Kuulemma tämä on tehty niin, että PC-emulaattorilla on soitettu nämä sidit tähän näin, ja se tietysti leikkaa sitä autenttisuutta aika paljon. Myös tämä kansitaide ei oikein miellytä. Tämä on tosi epäluettava tämä listaus, en tiedä välittyykö tämä nyt sinne kameran toiselle puolelle. Plus, että vaikka tässä on tämmöinen niin sanottu gatefoldi, niin tämä taide jollain tavalla häiritsee minua. Nämä palikat, missä on tämmöiset hohteet, niin eivät oikein oman esteettisen silmäni kanssa tule toimeen. Eli muutamilla semmoisilla tuotannollisilla ratkaisuilla tästä olisi saanut kyllä täyden 10 levyn, mutta tällaisenaan voi suositella vain varauksella. Sinänsä kyllä ihan mukava löytyä omasta hyllystä, jos yhtään tämmöistä keräilijämeininkiä harjoittaa levyjen kanssa. Mikä on myös mielenkiintoista, niin tästä kokoelmasta on julkaistu parit tämmöiset Output 64 nimellä pyörivät remix- ja remake-julkaisut, missä on jotain teknotuottajia ja tämän tyyppisiä. Näitä on nämä 2 vinyyliä ja 1 CD. Siltä CDltä löytyy näiden 2 vinyylin musiikin lisäksi myös sitten
musiikkia, jota näiltä ei löydy. Muun muassa Opel Bastardsin versiointi on sillä levyllä, mutta sitä mulla ei itselläni ole. Mä en nyt näistä jaksa hirveästi jauhaa, koska nämä ei varsinaisesti ole kunnon SID-musiikkia, vaan hieman vaan SIDiä versioivaa kampetta. Tää sininen on mun mielestä ehkä kokonaisuutena parempi, mutta kaikista kovin leka löytyy omaan makuun tältä jälkimmäiseltä. Seuraavaksi siirrytään kotimaan kamaralle, josta löytyy Tero-nimeä kantava sankari, joka tekee tämmöistä electro, acid ynnä muuta tämän suuntaista musiikkia raasti 64. Teron ensimmäinen albumi First Blood julkaistiin juuri vuosituhannen vaihduttua Rikos Records-levymerkillä, joka on tämmöinen jyväskyläläinen parin jampan pyörittämä lafka. Mulle nämä oli hyvin tuttuja levyjä silloin aikanaan, koska toinen näistä levymerkin pyörittäjistä oli omaa kaveripiiriä. Tämä ensimmäinen levy piti käsittääkseni olla verta hyytävän verenvärinen punainen, mutta on enemmän tämmöinen pinkki. Näin muistelisin tämän tarinaan menneen, eli painosta saapui hieman sellaista tavaraa, mikä ei vastannut ihan alkuperäisiä odotuksia. Tässä tosiaan homman nimi on se, että tehdään acidia ja elektroa 64 ja siinä ne filterit sitten pääsee oikeuksiinsa. Tätä voi kyllä suositella aika varauksetta, jos vähänkään tämän tyyppinen musiikki kiinnostaa ja 64 kiehtoo äänimaailmaltaan. 3 vuotta myöhemmin samalta kaverilta ilmestyy vielä toinen albumi Rikos Recordsilla, Crackers Revenge. Ja tässä ehkä hieman laajennetaan tuota ilmaisua sekä melodisempaan suuntaan että sitten vähän niin kuin riisutumpaan osastoon.
näistä 2 julkaisusta itse suosittelisin varauksettomammin tätä jälkimmäistä, mutta kyllä tuo ekakin on kova, etenkin B-puoli on omaan mieleeni. Viimeisenä esittelyyn pääsee tämmöinen kokoelma kuin FinSids. Mulla on tää 2. osa, mulla ei sitä 1. osaa ole, mutta tää on kotimaisen Zoo Partyn eli 64-tapahtuman kilpailukappaleista koostettu kokoelmalevy, ja tää on kyllä todella hyvä. Tää voi niin kuin varauksetta suositella. Tää on 2022 julkaistu ja todella monipuolisesti edustaa 64-soundia ja hyvin paljon kaivetaan tuosta SID-piiristä näissä kappaleissa kaikenlaista ilmaisuvoimaa. Jos jotain levyä näistä haluaisi suositella hankittavaksi, vaikka ensimmäiseksi SID-vinyyliksi, niin kyllä se tää olisi. Mun pitää hankkia vielä se FinSids 1, jonka kansitaide tietenkin varioi kaikkien suomalaisten tuntemaa FinHits-graafista suunnittelua. Mukana on by the way myös Terona tunnettu DJ, kappaleella on Huutokauppa. Se oli sellaista tällä kertaa. Monen mielestä SID-musiikin painaminen vinyylille voi olla melkoista turhuutta, mutta onneksi kyseessä ei sentään ole esimerkiksi kasetille äänitetyt mod-tiedostot.